Elikkäs nyt taas pelataan Minecraft Unitecraftia. Nyt on mennyt niinku kaksi kertaa on kuvannut ja molemmat kertaa mennyt hukkaan. Elikkä ei ole mennyt oikein hyvin. Mutta jos nyt tällä kertaa onnistuis. Ekan kerran, niin silloin toisen kerran kun mä kuvasin, silloin meni äänet huonosti, ei kuulunut mitään, että mä yritin nauhoittaa siihen uudestaan äänen. Sitten että se ei alkanut toimia siinä, että sekä ei toiminut hyvin, niin sitten niin mä poistin sen. Sitten mä tein uuden videon, jatkoin tätä projektia, että mä en saanut auki sitä tiedostoa mitenkään. Että se nyt tällä kertaa että toimis. Toivotaan parasta. Niin kuin näette, niin tuo osa ja tää, se meni ihan hukkaan. Yksi kun mä rakentin tuota, niin se meni hukkaan. Koko tää on mennyt, tai koko tuosta tänne on mennyt hukkaan. Siinä olisi ollut kaksi jaksoa. Mitä molemmat meni hukkaan, niin kuka nyt saa tästä ainakin yksi jakso. Mä varmaan otan kohta jotain single playeria ehkä ja jotain skyblockia tai jotain semmoista. Jotain muita custom mappeja, niin voi olla kommentteihin mitä custom mappeja haluu. Joo. Joo. Eli tässä. Joo, antaako se? Joo, silloin vaan 9. Vai me jo tänne sitten tänne. Joo, eli käs. Ottava eteenpäin, että tästä tuli yhtä pitkä jakso. Nyt mennään editoimaan tuota edellistä, kun se tuli vähän yli 15 minuutin. Joo, mutta editointi ei mennyt oikein päin nappia. Päin nappia. What? Ei mennyt ihan nappiin. Mä en voinut editoida sitä. No, tommosia käy. Näytti loppu. No.
Tää, kuinka on vasta 5 minuutin. Tuo minäkin vähän lisää, otan tuosta tämmönen ylimääräinen toprikki. Odotetaan. Se läpi. Täälläkin oli vähän ponu. Joo. Joo. Ehe. Sure. Joo, mutta mäpä tässä jatkan off-screenillä. Tuo on ruma. Voin näyttää koko tämän kukkulan kanssa, mutta kyllä jos mä sain tän nyt tupattua YouTube tai ainakin editoitua valmiiksi, että huomenna tulisi tää sitten. Hän on nyt se kovannut 4 pätkää yhteen, koska ei oikein toimi hyvin. Joo, muistakaa tyyltä videosta ja tilata kanava ja se on täältä sitten moro!